Tervetuloa miinus 20 asteen pakkaseen Kuopioon ja Odinkin ja Savovolle ja Prank Show pariin. Meillä on hyviä suunnitelmia meidän nuoren pelaajan Jere Kasanova Heiskasen päämenoksi. Nyt kannattaa olla tarkkana. Nimittäin tää on ehkä kaikkien aikojen sekavin selitys, että mistä tää prank kertoo ja miksi. Mutta mä yritän kertoa sen nopeasti. Kaikki alkoi siis siitä, että Jere Heiskanen kutsuu itseään joukkueen kasarovaksi ilman minkään näköisiä merittejä. Hän vie joka ikisessä Savovolle kotiottelussa ruusun yleisöön valitsemalleen naiselle. Hän kehuu itseään nettisivuilla, hän puhuu saunailloissa kuinka kova naisten mies hän on, mutta näyttöjä ei ole ollenkaan. Sitten me ideoitiin pränkkiä, että miten me saadaan tiputettua Jere sieltä Kasanova pilvilinnoista alas. Ja me mietittiin, että järjestetään sille treffit, joita ei oikeasti ole. Huomenta. Pysyttekö vielä kärryillä? Hyvä juttu. Nimittäin mä soitin Jeren hyvälle ystävälle Severi Samosalmelle, että onko ketään semmoista tyttöä, kenen kanssa Jere lähtisi sormia napsauttamalla treffeille. Severihan sanoi, että kyllä on, tyttö nimeltä Veera. Otimme yhteyttä Veeraan ja sovittiin, että järjestetään Jerelle treffit Veeran kanssa. Minä tekstailin Jerelle Veeran kännykästä ja Jerehän suostui treffeille, mikä oli aivan mahtava juttu. Todellisuudessa niitä treffejä ei olisi ollut, vaan Jere olisi tullut Hykkeprohon yksin ja meidän joukkue olisi odottanut Jereä siellä. Hän oltaisi saatu hyvin hieno pränkki siitä. Mitä sitten tapahtuikaan? Me oltiin ehdotettu Jerelle kolmea eri aikaa. Koska mä tiesin, milloin joukkueella on treenit, oli varma, että Jere sanoi, että kyllä, tiistai käy, ei ole treenejä. Mutta mitä kävikään? Jere huijasi Veeraa, että hänellä on treenit. Sitten me mietittiin Veeran kanssa, että miten ihmeessä se voi sanoa noin. Ja pyysin Veeraa laittamaan vielä erikseen viestin, että miten sulla voi olla treenit, kun te olette tullut Loimaalta yöllä ja teillä on ollut peli edellisenä iltana. Niin Jeren vastaus oli, että kai me nyt sit vaan ollaan niin kovia jätkiä. Ja hän huijasi Veeraa. Ja hän ei tullut niille treffeille. Jonka johdosta haluamme selvittää, miksi Jere käyttäytyi seuran arvojen vastaisesti. Jere luulee, että hän on tulossa kello 14.00 meidän toimistolle haastatteluun, joka kertoo seuran arvoista. Mutta todellisuudessa haastattelu ei koske pelkästään seuran arvoja, vaan tätä Jeren valkoista valhetta. Ja me halutaan selvittää, miksi Kasanova Heiskanen on huijannut ihanaa sinkkunaista. Mennään tapaamaan Veeraa! Veera on tuolla! Tuolla! Moi! Moikka! Vieraana. Hyvä yleisö, saanko esitellä paljon puhuttu Veera? Moi! Miltä se nyt tuntuu? Voitko kertoa yleisölle? Jere Heiskanen on huijannut sinua, kun olet pyytänyt hänet treffeille. Ei mitään, nämä on ihan hauskoja juttuja, kunhan vaan kellekään ei tule pahaa mieli. Mä oon täysin samaa mieltä. Onko sulla mitään arvauksia, minkä takia Jere huijas sua? No... A. Hän ei uskaltanut. B. Sillä on jotkut toiset treffit. Tai sit C. Se on vaan sekoillut jossain treeniajoissa tai jotain. Oishan se ollut ihan ok, että ois sit vaikka ilmoittanut, kun tajuaa, että niitä treenejä ei olekaan. Mä oon täysin samaa mieltä. Lähdetään selvittää, miksi Kasanova Heiskanen on huijannut Veeraa. Jep. 1, 2, 3, go! Heiskanen asuu tuolla. Toimiston keittiössä tämä mediaseinä ja mä istun tässä Jeren paikalla. No niin, olikohan se Big Hillary pystys. Moikka! Katsoa, tuliko sieltä Feder Ivanovski myös? Ja harjoittelija. Tässä menee punaiselle aika helposti toi ääni siis? Kyllä. Raine se Vertti. Arvoja. Arvoja. Nyt ei tavallaan voisi ottaa nyt Fedestä. Ensin arvostus, sitten menestys. Jokaisesta pelaajasta tehdään yksi lyhyt pätkä, missä toistetaan yhdet arvot. Sitten mä leikkaan ne kaikki ristiin ja siinä on meidän arvovide. Ja sun arvomaailma on toimimme ja viestimme avoimesti eli rehellisyys.
Tehdään se niin, että kato kameraan ja mä toistan, niin sä et itse asiassa tarvii sitä lappua. Ja mä toistan ne arvot ja sä toistat, anteeksi, sano ne arvot ja sä toistat ne kameralle. Klassikko. Silloin se menee okay. Helpolti. Onko se arvallista? Ota se ruma lappu tosta pöydältä pois. Noni. Meidän brändikonsepti ei ole ruma. Se näytti vaan pelkältä valkoisena. Toi on hito hieno seinä. Sitten keskitytään, älä jauha purkkaa. Ja luonnonvalo. Kuvaaja on nyt valmis. Ready. Joo. Yes. Toimimme avoimesti. Toimimme avoimesti. Yhteys ympäristöömme on välitön. Avaamme organisaatiomme. Tukiamme. Ja hyvän tekeväisyytemme kaikille näkyväksi. Mitä? Ja hyvän tekeväisyytemme kaikille näkyväksi. Ovemme on avoin kaikille. Niille toimintaamme mukaan haluaville. Jotka allekirjoittavat arvomme. Avoimuus on keskeinen arvo. Sisäisessä ja ulkoisessa viestinnässämme. Hyvä. Toimitko sä itse tämän arvon mukaisesti? Joo. Kaikkien meidän pelaajien tulee toimia. Tuleeko sulle mieleen ketään, kelle sä et olisi toiminut meidän arvojen mukaisesti? Ei missään nimessä. Severille just äsken. Kamala. Huijasitko sä Severi? Entä ootko livauttanut kellekään valkoisia valheita? En tietenkään. Entä jos täällä olisi semmoinen henkilö, jolle sä olisit livauttanut valkoisen valheen? Voisiko semmoista olla olemassa? Täällä. Niin. Kuulen nyt jätkä. Kyllä koskaan ei tiedä. Mitä jos me kutsuttais paikalle yksi semmonen, kelle sä oot livauttanut valkoisen valheen mahdollisesti? Ei jumalauta, kuultako me Severi tuolta takahuoneesta. Severi saattaa tulla. Ei. Ole hyvä! Tuu sisälle vaan! Pitäisikö Harra laittaa itses vähän lähemmäs ja miettii tässä, että Fedori lähti pihalle, mutta jotenkin tässä on nyt semmoinen. Miten sä oot Saara mieltä siitä, että jos ihastuttava nainen pyytää treffeille, niin kannattaako silloin valehdella? No ei kannata. Miten Jeren olisi kuulunut toimia? No Jeren olisi kyllä kuulunut ilmoittaa, että niitä treenejä ei ollutkaan. Olet kohdellut Veeraa nyt kaltoin, ja kun sä pidät itseäsi joukkueen kasanovana, niin tiedätkö mitä siitä jo juontaa? Mä en edes halua tietää. Savo Volleo järjestää kilpailun, jossa sä voit päästä limusiinikuljetuksella treffeille, joten sä tulet valitsemaan sitten ennen sitä pilveiden peliä parhaan tarinan, jotka tulee treffeille seuraamaan sinun otteitasi. Joo. Muista käyttää tätä. Ainahan mä käyttäydyn. Nähdään pilveiden pelissä. Ciao. Thank you.